Se on moro ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla katsellaan vähän erittäinkin erottissävytteistä Sierraa vähäsen ja sitten aletaan valmistautua Oulaisten kisoihin, kun nehän on jo ensi viikon lauantaina. Siellähän on tosiaan oikein mukava rata ja palvelukin, jos pelannut hyvin, niin kannattaa ehdottomasti lähteä myös sinne paikan päälle kahtoon kisoon, jos ei ole jokkiskisoja kahtelut tai käynyt kahtoon aiemmin. Tai vaikka olisi käynyt, niin kannattaa silti mennä. Siellähän on tosi hyvä rata. Lähiseudun paras omasta mielestä, mutta eipä siinä mennä itse aiheisiin. No niin, Sierra Volvosta saatiin kansi irti, niin täällähän nyt näkyy. Miksei siinä veetynä ainakaan oikein pysy sisällä. Joo. Onko jopa venttiili osunut tuonne vähän pyttyyn? Näyttäis vähän siltä. No. Joo, mutta niinkä näkyy, niin tiiviste on kärventäytynyt kannen puolelta. Mutta silläkään veteet sieltä ulos tahtoo vähän ruveta tulee. Perhana ja jokin mustekalahan kenkä kiinni. No niin. Itse kansi tuoltahan näyttää tämmöseltä. 530 näkyy on tää kansi. Tää on selkeästi laitettu isommat venttiilit. Ainakaan ei ollut Volvo alkuperäiset, en jaksa mitata. Mutta miten mä saisin näytettyä tuon? Kanava mun mielestä ne ei äkkiseltä ehkä näitä kovinkaan paljon tehyltä ainakaan. Että toivottavasti ei ole kovin paljon pilattu sitten. Mutta sen näkee tarkemmin, kun ottaa venttiili pois. Ehkä siitä lisää huomenna, kun ottaa tuo koneistuspajalle mukaan. Saa sitten purkaa nokajannut pois. Mutta ainakin näkyy, että ohojuria ainakin. Miten sais näytettyä? Keskiväliä plus. Ohjari-hommat siihen ainakin on. Jos ei sitten ole venttiilit niin kulunut, että menisi uusilla vaan, mutta no sen näkee käet on likaiset. Jatketaan moottoripajalla. Tarvii tää yksi venttiilireikä ainakin vähän huoltua. Sanottaisiko tätä on semmonen keskiväliä plus. En oo ihan heti näin väliä nähnytkään. Muuten nyt ei niin kovin paha. Elikkä Sierran nokkahan oli tommonen ihan tosi asteikas, niin ei tuo oikein aika omasta mielestä ole kovin paras mahdollinen. Niin pyöräytetään siihen vähän loivempiasteinen nokkanen, jos ei sais pelittää sillä, että se kävis alle 5000 ehkä vähän se. Ja vaikka vetää ylemmäskin, ei se oikein mene ylös, eikä toimi alhaallakaan, niin muutetaan profiili. No joo, se Volvo Sierra remontti nyt sai tältä videolta vähän vaiheeseen, kun se on
Escortissa on nyt pikku pikaremonttia. Niin, avainnollistetaanpa meidän pieni ongelma tästä. En tiedä näkyykö videolla miten hyvin, kuinka paljon tuo kontti joustaa tuosta kiinnityksen kohdalta, mutta sinne täytyisi jotakin tukisukkaliivejä vähän laitella, niin nostetaanpa häntä ilmaa ja katsotaan altapäin miltä se näyttää. No täällähän näkyykin melko selkeä syy, eli se on ratkenut runkobalkista irti. Toi sydämi, niin täytynee vaan vahvistaa noita kohtia, niin jospa se sitten olisi hyvä. Tehdään siihen vahvikkeet ja näytetään sitten minkälaiset siihen tuli, jos mitä kehtaa näyttää. No niin, eli tuommoinen lisätuki tuosta tuli siihen ja sitten vahvistin vähän tosta. No meillä pitää vähän hitsaa tuota yhtä ratkennutta saumaa, mutta kyllä tämä pitäisi olla aika paljon parempi jo siitä, mitä tää oli. Hitsataan vielä vähän siitä, mutta ei tästä varmaan panharttango kiinnityksen parantamisesta enää sen enempi. Se on nyt aika hyvä, ei notku enää. Ei tosiaan notku enää ainakaan niin paljon, niin se saa nyt välttää. No joo, leikkeli siinä vaihelootankin tommosen, tätä peltiin tommosen reijä, että sai vaihelaatikosta kanneen auki, että voi ihmetellä tänne, mutta niin, ei täällä sisäisesti näy mitään ihmeellistä. Synkrokkaa ei näyttäisi ihan kovin pahalta ainakaan vielä. Tietenkin olisi parempi korpi sinne pois, mutta en tiedä, ei niissä näytä olevan vikaa. Eli meillä taitaa tulla viat tuosta keppipäästä, niin katsotaan vielä tuo kepakko-homma sitten tässä. No ei täälläkään näy mitään erikoisempaa, holokkikin näyttäisi ihan ehjältä ja keppikin. Laitetaan tähän se teräskeppi. En ole henkilökohtaisesti koskaan pitänyt tästä Fortin vakiokepistä. Tämä on jotenkin täydellisen epäsopiva kilpaa, joo. Ainakin omasta mielestä. Mutta joo, positiivista se, että ei näkynyt mitään vikoja tuolla laatikossa sinänsä. Mutta kyllä se kaipailisi sitä suorakytkentä-rengasta. Todennäköisesti olisin laittanutkin sen nyt sinne, jos ei pitäisi mennä työkeikalla käymään. Niin se saa nyt sitten olla synkromallina vielä. Vielä pari rengasta ois, että vois tekaasta. Mut ne tulkoot sitten, jos tää ei joku halua ostaa. Ja peräänsä nyt ois sitten pieniä muutostöitä, jos oikein haluais hifistellä, niin saisin tästä oikeinkin hyvää auton. Tää pohtia vähän, että tekisikö tähän jotakin pikku modausta. Kiinnostais vähän linkkejäkin siirtää. Mut toisaalta tää kautta todennäköisesti ei ole yksi kisaa jäljellä enää, ihan maksimi saa ehkä 2, niin ei taida vihtiä
vihtiä semmoseen ruveta nytkö näkyy, että no linkkien etupääkki. No ei näy tässä niin hyvin. Tarpia pikkuhiljaa ratkeleen korista irti, niin sitten samalla kun ne tekee kaikki uusiksi, niin muuttaa sitten ne linkikki tästä vehkeestä, niin saa kunnon peli. Aika viihtyisä tää mun alustan tutkimisaseeto, saiko saa vaakatasoa saa olla. Mukavaa tehdä analyysiä autosta. Mutta joo, vielä jää työkeikan jälkeen tuo etupääjumppa vähän tähän autoon, kun se on vähän lyöpynyt. Siellä ei enää ole pohjaan lyönti ehkä 25 milliä varaa. Niin täytyisi vähän laittaa pitemmät etujouset tai tehdä jotakin modia sinne, niin saisi vähän ryhtiä tähän vehkeeseen. Jos sillä sitten loppukauan soittelisi. Moottoria meillä on toiminut hyvin, siinä ei ole ollut mitään pientä öljyvuotoa lukuun ottamatta. Niin se saa olla semmosenaan palavella ainakin seuraavat kisat ja seuraavat. Ehkä sitäkin voisi talvella virittää sitten. Mut joo, eipä tähän videolle tämä enempiä, niin nähelläänpä lauantaina Oulaisissa sitten. Se on moro.